No niin, tämmöiseen Hertz Mille Legendin asentaminen diskanttibody Toyota Aurikseen. Niin miten tää tehdään ja mitä työkaluja siihen käytetään. Eli mulla on täällä nyt, tää pitäisi olla puolen tuuman UNF, tää on ihan tavallinen M10. Pieni suojasukka, itse bodin jalka, mallia kaikista pienin. Tästä on vielä vähän isompi malli, siinä on vähän isompi tää jalusta. Asennustapa on käytännössä sama. Body, siinä on tai kuppi, siinä on jo tehty 5,5 mm reikä. Mulla on tuossa 3 mm, 5,5 mm. Itse asiassa toi taitaa olla 6 mm ja sitten 5,5 mm. M10. Papukaijapihdit. Matopuko. Eli lähdetään liikenteeseen siitä, eli tähän kuppiin voi joko keskelle. Mä ajattelin, että mä laitan sen nyt keskelle, jotta mä saan johdotua talta nätisti. Ja sit se, että se on mahdollisimman lähellä niin kuin tätä pintaa, kun tosta koelauta lähtee, niin että se peittäisi ton jalankin nätisti. Niin keskelle reikä, eka 3 millillä, sit 5,5, koska tää on 6 muistaakseni. Ja nyt me kiristetään tämä tähän keskelle siten, että me pidetään papukajapihdeillä tästä kiinni ja pyöritetään kuppia, ja se tekee tuohon muoviin jenkat. Aina esiporataan nämä. Jes, mä grinnaan se siihen ja jatketaan sitten. Noin, se on nyt siinä kiinni, eli kahta tapaa voi käyttää. Joko avata tämä mahdollisimman auki ja grinnata se sitten papukajapihdeillä kiinni, tai jättää se vähän auki ja sitten grinnata vielä tämä niinku peitepaneeli kiinni. Ja tuolla näkyy nyt noin. Toi on 3 millin paksunen tää kuppi, niin siellä näkyy noin vajaa sentin, johon me saadaan kiinni toi mutteri. Elikkä tohon käy periaatteessa pelkkä kuumaliima tohon kiinnitykseen, mutta mä teen tästä nyt tukevan varmasti. Elikkä laitan ton tohon samalla tekniikalla papukaijapihdellä kiinni tuolta tangosta ja sitten M10, niin grinnaan sen pultin niin napakaksi kuin sen nyt saa siihen. Noin, nyt meillä on kuppi kiinnitetty. Sen jälkeen me katsotaan suurin piirtein. Yleensä näissä mun tulosteissa on joku huono kohta. Tuossa on vähän rososempi kohta, jolloin me jätetään se alaspäin. Ja me porataan täältä sisältä 3 millin terällä reikä tuohon pokkaukseen. Ulkopuolelta ei kannata porata, koska se liukuu tässä pinnassa. Eli täältä sisäpuolelta 45 asteen kulmassa tuolta läpi reikä. Noin, nyt meillä on siellä pieni ohjurireikä, sen jälkeen me otetaan 6,5 millin terä, eli tuolla, että me saadaan tämä kurkkuputki nätisti tonne kupin sisälle, saadaan johdot suojattua siinä samalla. Noin, nyt meillä on siellä 6,5 millin reikä, sen jälkeen me otetaan mattopuukolla turhat riiskeet pois ja laitetaan tuo kurkkuputki tonne sisälle. Noin, nyt meillä on kurkkuputki sieltä läpi. Nyt me otetaan kuuma liimaa, liimataan tänne pieni täppä tähän mutteriin siten, että se kiinnittyy tänne, eli se ei pääse aukeamaan. Ja liimataan toi kurkkuputki ympäriltä kiinni tonne sisälle. Kuuma liimahan sulattaa pikkasen tätä alkuperäistä muovia, takertuu siten tosi lujasti kiinni. Tässä tapauksessa mä käytin mustaa kuumaliimapuikkoa, joten se näkyy siellä nätisti. Eli tuolta on toi putken ympärys liimattu, ettei se vuoda sieltä. Diskanttihan ei vuoda, mutta se, että toi ei lähde toi, no niin, se oli sitten siinä. Kuumaa vielä, eli ettei se lähde irtoamaan tää putki tuolta. Ja tähän mä laitoin keskelle ja liivutin siitä vähän ympäri sille, että se ei lähde itsestään sieltä pyörimään auki. Tämän jälkeen me voidaan diskantti asentaa. Noin, diskanttijohdot menee nätisti kurkkuputkesta ja nyt me katsotaan toi huono kohta siten, että se synkkaa ton tekstin mukaan. Eli nyt mä tässä koitan yhdellä kädellä täältä vetää ylimääräiset johdot pois. Ja diskanttikupit itsessään, niin meikäläisen tekemänä pitäisi olla aina niin napakoita, että mitään ylimääräistä kiinnitystä ei tarvi. Eli se piisaa, että diskantti vaan painetaan kuppiinsa lujasti kiinni, niin silloin se asettuu siihen, nyt vähän ei fokusaa, mutta asettuu siihen napakasti ja diskantti on tarpeeksi jäykkä siellä, että sitä ei, se ei lähde sieltä itse irtoamaan, mutta sen saa vielä halutessaan pois. Nyt me siirrytään sitten tähän paneeliin, tehdään tähän tarvittavat reijät tälle meidän jalustalle. Paneelissa haluttu asennuskohta löytyy, suurin piirtein tuossa. Katsotaan, että tämä jalusta mahtuu siinä olemaan. Tehdään siihen aloitusreikä 3 millin terällä tuohon keskelle.
Nyt meillä on siellä aloitusreikä. Me otetaan seuraavaksi stepperiterä, eli käpyterä, ja tehdään semmoinen noin 20 mm reikä muistaakseni, että me saadaan tämä grinnattua siihen kiinni. No nyt meillä on 18 mm reikä. Kannattaa suorittaa poraaminen ensiksi pari astetta tältä puolelta, sitten tältä puolelta kerran ja sitten tältä puolelta loput, niin saadaan nätti viimeistely tähän 18 mm reikään. Tää sopii tää jalusta hyvin. Noin. Ja se täytyy kiertää, se on sen verran nafti, niin se täytyy kiertää tuohon reikään kiinni, koska tässä on pienet jenkat. Kuten näkyy, se on pikkasen väliä. Eli nyt seuraavaksi me peitetään tämä reikä tällä kiinnitysrinkulalla ja kiristetään se keskelle tuohon siten, että tämä saa mahdollisimman hyvän tarttumapinnan tuosta joka puolelta. Sen jälkeen ruvetaan sittenkin jo podia kiinnittämään. Jalan kiinnitys on nyt valmis, se asettuu siihen nätisti päälle. Tältä puolelta voidaan vielä kuumaliimalla suojata, ettei se pääse löystymään. Ja nyt enää podin asennus on siten, että otetaan tämä meidän jalka, pudotetaan se tuohon päälle, etsitään reikä, mihin stopperitappi tulee, jonka jälkeen me voidaan sitä diskanttia säätää sitten pallonivelen kanssa ylös tai alas, pyörittää diskanttia haluamaan suuntaan tai sitten avata kunnolla ja liikuttaa sitten ympäriästi, eli jos me halutaan vähän tohon suuntaan tai mihin sitten ikinä halutaankin. Ja tästä tulee aika jäykkä. Tuon stopperiruuvin voi vielä korvata onko se top nut nimeltään, eli siis semmoisella kuusiokolo toppariruuvilla. Ei tarvitse käyttää tätä. Mutta tää on hyvä pikasäätöön, että haetaan ne ensimmäiset suuntaukset ja äänet. Selvä. Siinä oli, mitenkä sinä asennat. Aikaa meni noin 15 minuuttia ihan maksimillaan tässä videoita tehdessä samalla. Eli tosi näppärästi kiinni. Ja ihan ok asennus kaiken puolin. Mä tuun vielä laittaa tonne hieman kuumaliimaa, ettei toi pääse tuolta lähteä liikkumaan mihinkään. Niin saadaan nätti asennus. No niin, eli siinä nyt on diskanttipodit sitten asennettuna. Eli tästä kuskin kohdalta niin pienet suuntaukset vielä tarttis tehdä, eli täältä ihan hirveesti näe tätä pystynyt kädellä aika napakasti siellä vähän suuntaamaan ohi korvan tuolta, ja tuolta puolelta tarvis nyt sit suunnata pikkasen mä yllä täältä. Mutta kaiken kaikkiaan ulkopuoleltakin ihan nätti asennus. Siellä näkyy podi, heijastaa nyt vaan niin pirusti. Ja katsotaas toi toinen puoli vielä. Eli täältä näkyy, tuo johto menee nätisti suojattuna pois. Etupäästä niin ei näy paljon mitään. Toiselta puolelta hieman erilaisempi, mutta samasta paikkaa menee tuo suojattu. Nätisti näkyy sieltä kuppi. Tällä puolella meidän piti pikkasen suunnata sitä ulospäin. Vähän ylöspäin. Siellä on pallonivel, niin sen saa säädettyä Hertzin logo vielä suoraan, eli pikkasen ehkä tohon suuntaan. Noin. Sen jälkeen me voidaan vähän kiristää vielä tuolta takaa. Siihen vaaditaan nyt kaksi kättä. Mut tosi näppärästi. Siisti asennus. Huolta vähän täytyy pyyhkiä asennusjälkiä pois. Näin. Näin asennetaan. Sama juttu voidaan asentaa myös A-pilariin, koelautaan, vaikka peilikolmioon. Samantyylisesti, nätisti, simppelisti. Tykkäs, dislaikkaas, tykkänä kommentoi, mitä mieltä oot. Diskantin asennustavasta, onko tarpeeksi hyvä? Miten se voisi olla parempi? Jes, ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!